Miten sä kutsuisit tätä efektiä? Tässä sulle tutoriaali, miten sä voit luoda tämän kameran suljin-efektin helposti sun puhelimeen. Tuo noin 5 klippiä sun aikajanalle. Mä käytän tässä hyödyksi CapCutin omaa kirjastoa. Etsitään sieltä 5 klippiä, lisätään ne sieltä aikajanalle, mutta tähän voi toki ottaa enemmänkin niitä. Lyhennä klipit 0,6 sekunnin pituisiksi. Mene videon alkuun. Klikkaa laatikkoa videoiden välillä. Etsi valikosta Shutter ja valitse Shutter tai Shutter 2. Tee sama kaikille muille siirtelmille. Mennään alevalikosta äänitehosteisiin. Etsi Shutter ja valitaan ensimmäinen. Aseta ääni siirtymän kohdalle. Klikataan ääntä ja paina monista. Tehdään ääniä yhteensä 4 kappaletta. Ja asetetaan ne jokaisen siirtymän kohdalle. Seuraavaksi viedään video ulos, avataan uusi projekti, tuodaan äskeinen klippi takaisin aikajanalle, etsitään liikkeen sumennus, asetetaan sumennus ja sekoitus täysille ja viedään video ulos, mutta mä en vieläkään tiedä